edellinen hän päättyi hieman nolosti rähmäykseen ja nyt sitten yritetään tulla juoksemalla. Pelirakentaja Tom Young siinä taistelee henkensä edestä ryntäävien hämeenlinnalaispuolustajien välissä. Tässä näemme kuinka valintapeliä. Ja huomaatko, Tampere hyökkää jatkuvasti valintapeleillä tuonne Janne Sepän puolelle. Tällä tavalla varsin fiksusti ajateltu, koska Seppä on iso, voimakas, erinomaisen tekninen pelaaja. Niin tällä tavalla hänet asetetaan tilanteeseen, jossa pystytään ikään kuin hänen valinnoistaan tekemään itselle edullisia ratkaisuja. Ja tällä tavalla eliminoimaan se fyysinen ylivoima, joka Sepällä on. Juuri tähän pyrkii Patriots, koko ajan tulee tämä Tampereen mieleen, niin tämähän on joukkueen lähtöpaikka, kotipaikka on kuitenkin. Pyynikin Patriots on kuitenkin joukkueen oikea nimi. Nyt pallo ilmassa ja todella mahtava kiinniotto. Kiinniottajana numero 13, joka on Pekka Piminäinen. Hän ottaa pallon kiinni, etenee 7 jaadia ja näin tamperelaiset onnistuvat ottamaan uudet yritykset. Tiukkaan. Samalla kun näemme sitten näitä Hämeenlinnan puolustuksen palaveria siitä, että minkälaisella otteella tullaan seuraavaan tilanteeseen mukaan. Tällaista amerikkalainen jalkapallon sivurajalla käydään paljon tällaista taulu-oppituntimeininkiä. Ja hyvin korkeaprosenttisella syötöllä Young tuli tuossa, heitti pallon varmasti laitahyökkääjä ja näin he saivat uudet yritykset. Perusvarmaan hyvää peliä. Ja näin sitten ensimmäinen yritys, jälleen kerran valintapelillä tullaan. Nyt tuossa näemme sitten mikä on valintapelissä ehkä se suurin huono puoli, ja se on nimenomaan tämä. Pallo on koko ajan ilmassa, sitä vaihdetaan pelaajalta toiselle hyvinkin tiukoissa tilanteissa, niin kuin tässä näemme. Ja jälleen hyökättiin Janne Sepän puolelle, ja Seppä sai siellä kätensä sen verran väliin, että tuo Youngin syöttö meni pipariksi ja aiheutti tämän ajatusvirheen ja tuo pallon semmoiseen maahan. Ja vaikka on hyvä ajatus hyökätä noin voimakasta pelaajaa vastaan tuollaisen tilanteen ja hänet jätetään ikään kuin blokkaamatta ja käytetään hänen liikettä hyväkseen, niin siinä pitää myös pitää pallosta erinomaista hyvää huolta. Ja Tampere on nyt 2 kertaa sitten antanut Hämeenlinnalle jo tällaisessa rähmäystilanteessa. Hämeenlinnalle loistava kenttäasema vastustajan 30 jardin linjalta. Iso paha virhe Pyynikillä. Paljon antaa tasoitusta tällä hetkellä tamperelaiset tuossa pelissä. Joka tapauksessa nyt sitten hämeenlinnalaisten ensimmäinen yritys juoksemalla tulee sieltä. Marko Sjöblom pujottelee erittäin hienosti ja onnistuu nappaamaan 15 jaadia joukkueelle ja tällä kevyesti uudet yritykset. Ja kuten aikaisemmin puhuin siinä venyttämisestä, tässä nyt sitten lähdettiin venyttämään tuonne ulkopuolelle. Ja vaikka Patriots pystyy peittämään tuon pelin, tässä nähdään miten Sjöblom ja nyt leikkaa takaisin. Tällä venyttämisellä hän on myös venyttänyt puolustusta, luonut sinne tuollaisia juoksuväliä. Nyt sitten kun tullaan tuon venytyksen jälkeen takaisin keskelle, siellä ei olekaan enää puolustajia niin paljon eikä niin tiuhassa. Ja täten sitten tulee noita juoksuväliä ja Sjöblom sen löysi juoksulla 15 jaadia ja Hämeenlinna painostaa heti välittömästi maalitilanteessa jo. Ja nyt sitten pallo 15 jaadin linjalla, ensimmäinen yritys Tigersilla. Pelirakentaja Vincent Moiso valmiina ottamaan pallon, antaakin sen jälleen kerran Sjöblomille, joka nyt juoksee tuollaisella suhteellisen hyvällä tekniikalla plus sitten hyvällä hyökkäyksen linjatyöskentelyllä ja nappaakin 5 jaadia joukkueelle. En tiedä oliko peli kutsuttu tuonne sisäpuolelle, koska siinä nähtiin tuon ylemmän keskushyökkääjän blokki, jossa hän blokkasi tuon puolustuksen päätypelaajan ulospäin, täten kääntäen keskushyökkääjä Sjöblomin tuonne sisälle. Kun Sjöblom ei ole mikään kovin iso ja tuollainen voimakas tyyppinen juokse, vaan enemmänkin tällainen vikkelä, kintuista ja nopea käännöksissä, niin olisi kyllä hyvä antaa hänelle ensin tuota ulkopuolen tilaa ja sen jälkeen antaa hänelle mahdollisuus leikkaa takaisin. Kun hän parakoitaan tuonne sisälle, niin silloin kyllä annetaan vastustajalle hiukan parempi mahdollisuus pitää hänet kontrollissa. Tosin tällä pelillä saatiin 5 jaadia, joka oli hyvä tuolla. Joka on hyvä tuolla lähellä maalialuetta vielä. Toinen yritys, heittopeli tällä kertaa. Pallo ilmassa ja pikkuisen tuurin kautta se menee numero 87, joka tekee maalin. Numero 87 Petri Saarela tekee tämän ottelun avauspisteet. Pikkuisen siinä kävi kyllä tuuri, mutta toisaalta se varmaan vähän kiinnostaa hämeenlinnalaisia, koska maali on maali. Pallo nimittäin osuu sekä puolustuksen linjaan että myöskin hämeenlinnalaishyökkäjän käsin. Ja tuolla maalilla Hämeenlinna Tigers siirtyi ottelussa 6-0 johtoon ja lisäpisteyrityksen onnistuessa peli oli 7-0. Välittömästi tämän jälkeen Patriots sai pallon takaisin, mutta ei onnistut hyökkäyksessä tekemään yhtään mitään. Ja me menemmekin nyt katsomaan, kuinka hämeenlinnalaisten seuraava hyökkäysvuoro päättyy. Hämeenlinnalaiset nimittäin etenevät erittäin hyvin tuossa kentällä ja nyt he ovat sitten jo 15 jaardin linjalla tuolla
Patriotsin kenttäpäädyssä ja siinä näemme kuinka yhdellä kevyellä heitolla aivan tuonne maalin nurkkaan Tigers onnistuu lisäämään johtoa 6 pisteellä ja tämänkin maalin jälkeen he onnistuvat tuossa lisäpisteyrityksessä. Mikä tässä pelissä on nyt sitten avaimena, että tämä onnistuu? No avaimena on nimenomaan tämä pelirakentajan Moison rullaaminen oikealle, joka pakottaa sitten myös vastaavasti puolustajat levittämään tuota kenttää tuonne oikealle. Ja sillä aikaa tuo laitahyökkääjä pääsee livahtamaan tuonne maalialueelle ja ottamaan pallon kiinni, koska tilaa tuli tämän nimenomaan sivuttaisliikkeen takia. Aivan. Ja näin kaikki näytti sitten hyvin helpolta tässä, eli pelaajat olivat, laitahyökkäjät olivat vapaana ja Moiso sai vapaasti heittää tuota palloa. Tuon maalin jälkeen Tigers onnistui vielä tekemään kenttämaalin ja nyt sitten menemme takaisin tuonne kuvanauhalle seuraamaan, mitä tapahtuu sitten tilanteessa 17-0. Hämeenlinna Tigersin ensimmäinen yritys. Pallonkantaja Marko Sjöblom pallon kanssa pujottelee siinä Patriotsin puolustajia. Eteneekin tuollaiset 2-3 jaadia eteenpäin. Ja erittäin hyvässä kenttäasemassa jälleen kerran tuon Patriotsin kohtuullisen epäonnistuneen hyökkäysvuoron jälkeen. Kohtuullisen epäonnistuneen, näin voisi todellakin sanoa. Ja ehkä hiukan tämä tossipeli, joka tällainen venytyspeli, kiertopeli, jota tässä yritettiin, niin Tampere pystyy kyllä hyvin peittämään nuo ulkopuolet ja pakottamaan Sjöblomin takaisin tuonne keskelle. Tällä kertaa sitten nuo muut Tampereen puolustajat, Pyynikin Patriotsin puolustajat pääsivät tuohon peliin mukaan ja saivat taklattua Sjöblomin. Aikaisemmin olemme nähneet, että siinä on syntynyt juoksuväyliä, todella isoja väyliä tuonne keskelle. Ja toinen yritys, pallo nytten Jokiselle, joka juoksee Mikkoselle, joka juoksee ja pyörähtelee todella mallikkaasti. Kiertopeli oikealta, 20 jaadia eteenpäin. Ja ajoitus erinomainen, blokkin ajoitus erinomainen tässä pelissä. Katsokaapa, pam, ei ketään missään, pallonkantaja vilahtaa tuossa alhaalla. Ja täten Hämeenlinnan hyökkäyslinja onnistui täydellisesti eliminoimaan Tampereen puolustuksen etuseiskan, eli nuo puolustuslinjamiehet ja tukimiehet. Ja tämä sitten pakottaa puolustuksen takamiehet tulemaan mukaan noihin taklauksiin. He eivät usein niihin ehdi ennen kuin ollaan jo hyvin lähellä ensimmäisiä yrityksiä, kuten tässäkin nähtiin. Pitää muistaa, että aikaisemmin näimme, miten päävalmentaja Liedes kävi tuolla taulan läpi noita Tampereen puolustajien asemia. Ja tämä ilmeisesti nyt on vaikuttanut sen, että hämeenlinnalaiset tietävät ihan tasan tarkkaan, missä tamperelaiset pelaavat. Ensimmäinen yritys tuon ansiokkaan juoksun jälkeen. Juoksupelisenko jatkuu Marko Sjöblom pallon kanssa, mutta nyt sitten tilanteessa mukana hyvin numero 78 Patriotsin Jarno Ruusnel, joka onnistuu tuossa hyvin Sjöblomin taklaamaan. Taistelee muuten blokista irti ja tekee täysin yksin tuon pelin tuossa noin. Hänet on alkukontaktissa blokattu, mutta pelin pallon päässä tuleminen ja keskushyökkäjän tuleminen tuohon linjaan kesti sen verran kauan, että Ruusnellillä oli aikaa taistella itsensä irti tuosta blokista ja tehdä tuo komea soolotaklaus ja näin pysäyttää sitten tuo eteneminen, koska siinä oli kyllä sitten muut blokit olivat aika hyvin asettuneet ja sillä oltaisiin kyllä menty taas jälleen merkittävästi eteenpäin. Ja nyt alamme olla siinä alueella jälleen kerran kentällä, jolloin olisi mielenkiintoista nähdä hieman myöskin tuota Patriotsin takakentän toimintaa, kuinka se toimii, koska Tigers joka tapauksessa heittää nyt ehkä normaalia enemmän, koska heidän juoksupelissäkin myös toimii. He haluavat sekoittaa tätä pakkaa. Ja ensimmäinen puoliaika alkaa olla pikkuhiljaa lopuillaan, joten noita syöttöjä on odotettavissa ja olet aivan oikeassa. Olisi todella mielenkiintoista nähdä tuo takakentän toiminta kokonaisuutena, varsinkin noissa syöttötilanteissa. Toinen yritys seuraa ja nyt katsomme sitten, mitä tuossa päävalmentaja Liedes on keksinyt nyt sitten Tigersin hyökkäyssoppaan. Vincent Moiso valmiina ottamaan palloa käsinsä. Heittopelillä sieltä lähdetään tulemaan ja erittäin hienosti heittää tuohon sisäkuviota juoksevalle numerolle 12, joka on Juha-Matti Jokinen. Tässä nyt näemme sitten tuon heittopelin uudestaan. Siinä Vincent Moisen malttaa mielensä aivan oikein, odottaa kunnes tukimiehet siirtyvät tuosta heittoväylältä pois ja heittää aivan vapaalle Jokiselle, joka nappaa uudet yritykset tuolla pelillä. Ja toimii nimenomaan hyvin tuolta Tampereen kaksisyväpuolusta vastaan tuohon keskelle. Jää tuollainen pehmyt alue, joka olisi tukimiesten vastuulla ja Jokinen erinomaisesti tuli sinne tukimiehen taakse ja Moiso odotti sen verran, että väylä syntyy. Ja nyt sitten ensimmäinen yritys, pallo 18 jäädin linjalla jälleen kerran heittämässä ollaan. Nyt pallo ilmassa jälleen kerran aivan vapaana maalialueella siellä ja nappaa kiinni numero 12 Juha-Matti Jokinen. Ja tuo peruskuvio, kaksi syvää puolustusta vastaan, toimii juuri tällä tavalla. Juosta tuollainen kulmakuvio, sinne tulee laakasyöttö ja helppo 6 pistettä.
Tässä näemme kuinka Vincent Moiso kiertää vasemmalle, heittää hyvin tarkasti aivan tuonne maalialueen kulmaan ja siellä sitten maalialueella Jokinen nappaa 6 pistettä kiinni. Ja 3 rähmäyksen ja 1 lentopotkun jälkeen Pyynikin Patriots ei onnistunut tekemään mitään maalisuorituksia ensimmäisellä puoliajalla, jotenka tuo lukemat 24-0 jäivätkin sitten lukemiksi, kun lähdettiin kolmannelle neljännekselle. Nyt siirrymme takaisin tuonne kuvanauhalle katsomaan, kuinka Hämeenlinna Tigersin hyökkäys sen kun vain etenee edelleenkin ottelun kolmannella neljänneksellä. Kolmas yritys, matkaa uusiin 4 jaadia ja pelirakentaja Vincent Moiso lähettää liikkeeseen laita hyökkääjän ja heittopelihän sieltä tulee. Nopea heitto tuonne jälleen kerran numerolle 12, joka on Juha-Matti Jokinen. Tämä nappaa pallon kiinni tuollaisessa nopeassa heittokuviossa. Tässä näemme kuinka hän pyörähtää oikeaoppisesti tuonne ulospäin ja heittäytyy sitten vielä 2 lisäjaadiin ja näin. Käytännössä katsoen hän nappasi tuolla pelillä semmoiset 9 jaadia ja helposti sitten yrityksen. Ja taktiikkana varsin hyvä pari tuollaista perusvarmaa juoksupeliä, siihen sitten perusvarma syöttöpeliä. Tällä tavalla tuodaan pikkuhiljaa hivuttamalla palloa eteenpäin, joka syö sitten taas tuota kelloa hyvin paljon. Pitää nyt muistaa, että Tampereella on 24 pistettä perässä, joten tämä taktiikkana on erittäin hyvä kyllä, mikä Hämeenlinna on valinnut. Ja juoksemalla tällä kertaa Pertti Mikkonen pääsee nippana palautuslinjaan takaisin. Pyynikin Patriots on selvästi kyllä pystynyt tiivistämään tuota juoksupuolustusta nyt puoliajalla. Se näkee selvästi siitä, että ensimmäisellä puoliajalla Tigers eteni per juoksupeli varmasti tuollaiset 7 jaadia keskimäärin. Keskiarvolla kyllä, joo. Ja nyt tällä hetkellä, niin vaikka heidän juoksupelinsä kyllä toimii edelleenkin hyvin, se ei ihan ehkä pääse samoin lukemiin kuin ensimmäisellä puoliajalla. Nyt toinen yritys edessä. Matkaa uusiin yrityksiin vielä 10 jaadia. Ja Hämeenlinna Tigersilla on juoksupeli sisällä, sieltä passin erottaja kiertää ja erittäin hyvin. Tulee hyvin lähellä ottaa jopa uudet yritykset tuolla pelillä. Siinä Patriotsilla näytti olevan tuollainen vähän tiukempi vastakarvapeli tässä pelissä mukana. Jos näemme hidastuksen, näemme kuinka tuolta tulee valkopaitainen Patriotsin pelaaja. Syöksähtää aivan Nerontien jalkojen vierestä, ei aivan yllä hänen jalkoihinsa. Paha virhe, se avasi tämän pelin, nimittäin tuotantokaverin tehtävänä on pitää niin sanottu konteini, eli säilyttää kaikki tuo pallo tuolla puolustajan sisäpuolella, ei päästä pallonkantajaa tuonne oman puolustuksen ryhmityksen ulkopuolelle. Tällä kertaa tuo numero 46 missasi sen tilanteen ja tästä sitten Nerontia pääsi tuonne takakentälle juoksemaan noita takamiehiä vastaan ja otti tuollaista 9 jaadia nimenomaan tuon virheen takia. Ja nyt sitten jälleen kerran pallo annetaan tuonne Nerontielle takakentälle, häntä taklataan voimakkaasti, mutta myöskin Nerontie juoksee terävästi tilanteessa ja heittäytyy uusiin yrityksiin. Ja periaatteessa tuota samaa taktiikkaa, hiukan eri variaatiota siitä ja siinä Kimmo Koivusen blokista. Koivunen muuten ottaa 3 pelaajaa tuo pois yhdellä blokilla ja näin sitten tuo ylempänä keskushyökkäänä pelaava Kimmo Koivunen toimii itse asiassa enemmän kuin linjamies ja raivaa erinomaisesti tilaa sitten Nerontielle, joka sitten onnistuu käännähtämään nuo ensimmäiset yritykset tuosta. Ja nyt sitten ensimmäinen yritys, pallo on tällä hetkellä 34 jaardin linjalla. Pelirakentaja Vincent Moiso ottaa pallon käsiinsä, antaa sen jälleen kerran Nerontielle, joka juoksee aivan suoraan hyvin vapaan näköisesti. Häntä ei koskettu edes tuon juoksun ensimmäiseen 9 jaardiin. Siinä muuten takamies Jukka-Pekka Nuumi tuli tuollaisessa safety blitzissä ja sen takia tuolla sitten löytynyt tuota konteinia yhtään. Tuossa noin tulee tältä toiselta puolelta ja hyvin kyllä osuvat nuo hämeenlinnalaisten blokit kohdalleen. Ja jälleen siinä Kimmo Koivunen 46 tekee tuon ratkaisevan blokin, joka sitten avaa tuon lopullisen juoksuväylän Nerontielle aina tuohon 20 jaardin linjalle lähes tulkoon. Ja vaikka Tampere näytti hiukan voimakkaampaa otetta tuossa alussa, niin nyt kyllä Hämeenlinna on hyvin nopeasti vastannut ja löytänyt lääkkeet tuohon Tampereen voimakkaaseen puolustusrynnistykseen. Ensimmäinen yritys jälleen kerran ja nyt kyllä siinä nyt sitten Tigers etenee todella vahvasti juoksupelillä. Pelissä oli Nerontia vasemmalla, Nerontia oikealla. Ensimmäinen selvä pannukakku. Katsotaanpa nähdäänkö se tässä hidastuksessa. Nimittäin tuosta tuo oikean puolen linja tuossa noin, niin 72 työntää tuon tamperelaispelaajan aivan nurin. Tuota kutsutaan pannukakuksi. Tuo hyökkäyksen linjamiehen unelma. Tai se paras blokki, mitä voidaan tavoitella. Tuossa linjasta lähdetään liikkeelle. Vain työnnetään tuo puolustajan nurin ja sitten
tästä tulee sitten tuo sana pannukakku ja siinä kyllä puolustuksen linjamiehellä on pitkään mietittävää, mitä pitäisi tehdä, koska tuo jättää sitten tuohon puolustuksen linjaan sellaisen aukon, josta sitten kyllä juostaan pitkälle ja tällä kertaakin tultiin 9 jaadia tuolla yhdellä pelillä ja se muuten se hyökkäyksen linjamies, mielestäni se on numero 72, Kari Korvakangas ansaitsee kyllä kotonakin aplodit tuosta suorituksesta, sen verran komea ja harvinainen suoritus se näissä liigapeleissä on. Ehkä tässä aikalisen aikaa meillä on mahdollisuus katsoa vielä kerran tuo tilanne uudestaan läpi, nimittäin siinä kun hyökkäyksen linja myös pystyy tällä tavalla blokkailemaan puolustajia, niin silloin peli on kyllä koko lailla selvä sen osalta, koska puolustuksen linjamiehen tehtävä on pyrkiä. Tässä näemme nyt hidastuksena sen. 72 siitä ja kuvaruudusta ulos ja nyt tullaan takaisin ja tuolla ollaan. Mies on selällään siinä ja tuo oli nimenomaan numero 72, Kari Korvakangas. Todella komea pannukakku ja täydellinen hyökkäyksen linjamiehen suoritus ja siitä sitten kaikilta kyllä täysin ja vilpitön onnittelut todella komeasta suorituksesta. Ja näin peli pääsee sitten jatkumaan. Ja saammepa nähdä vieläkö tässä näkyy lisää pannukakkuja. Sehän on täysin mahdollista kyllä, mutta että joka tapauksessa pelirakentaja Vincent Moiso on pallon kanssa tällä hetkellä 12 jaardin linjalla. Toinen yritys matkaa uusiin vain vajaa jaadi. Eli Tigersilla on mahdollisuus saada uudet yritykset. Tietenkin he pyrkivät maalialueelle asti. Ja nyt sitten Pertti Mikkonen juoksee tuolla ja juoksee maalialueelle asti. Ja Kimmo Koivunen teki sillä muuten sitten pannukakun tällä kertaa tuonne puolustuksen takamieheen. Ja kyllä nyt on niin väkevää on tuo Hämeenlinnan hyökkäyksen linjan vyörytys, että Tampereella ei ole minkäänlaista. Katsokaa, jokainen mies on peitetty. Koivunen ottaa siinä ensimmäisen miehen, puolustaja missaa takauksen. Koivunen jatkaa blokkiin numero 3 ja siitä takaa sitten Koivusen toinen blokki, mutta tässä pelissä tässä tulee kolmas blokki, tosin ollaan maalialueella jo, mutta näin Kimmo Koivunen suorastaan johdatti tuon pallon kantaa numero 13 Pertti Mikkonen maaliin. Onnistuneen lisäpisteyrityksen kautta Hämeenlinna Tigers siirtyy nyt jo 31-0 johtoon. Hyvin vakuuttavaa peliä ja sama tahti tuntuu jatkuvan, kun menemme takaisin katsomaan ja seuraamaan tuota peliä. Yritys Hämeenlinna Tigersilla. Pallo 40, anteeksi, on aika tasan lähellä tuossa keskikenttää, eli puolessa välissä kenttää ollaan tällä hetkellä. Pelirakentaja Vincent Moiso jälleen kerran katsoo tuonne Patriotsin puolustusta, missä muodostelmassa siellä ollaan. Ja lähettää peli liikkeelle. Ja kyllä, tästä nimenomaan siitä, mistä äsken sanoin, on kysymys. Vincent Moiso astelee linjan päähän, lukee puolustuksen ja kutsuu siitä sitten tuollaisella audiblella kummalle puolelle mennään, koska joka kerta näissä peleissä Hämeenlinna hyökkää nimenomaan sille puolelle, jossa heillä on vähintään yhtä monta blokkoja kuin siellä on puolustajia. Eivät tee virheitä nimenomaan tuossa ollenkaan. Sitä nyt etukäteen sitten sivurailta on mahdoton tietää. Ainoa mahdollisuus jää on se, että Moiso tuolla kentällä linjassa ollessaan kutsuu tuon pelin. Ja kuten tuossakin nähtiin, Tampere muuten meni tuollaisen 5-3 puolustus, joka jättää vain 3 puolustusten takakenttäpelaajaa, jotka kaikki ovat sitten miespeitossa ja eivät silti saa tätä Hämeenlinnan väkevää juoksua pysähtymään. Ja kyllä sieltä nerotia tulee todella mahtavasti. Jälleen kerran pelillä eteenpäin 5 jaadia ja käytännössä tuo tarkoittaa uusia yrityksiä. Ja helppoa, oikealta tai vasemmalta, kummalta tahansa puolustus ei pysty ryhmittämään omaa settiään, tai pystyisi kyllä, mutta se taas jättäisi toisen puolen sitten niin haavoittuvaksi, eli he joutuvat jollain tavalla pyrkiä tasapainottamaan tuota omaa miehitystään, ja kun hyökkäys sitten voi pelata noilla muodostelmilla, he löytävät sitten aina sellaisen tilanteen, jossa he ovat ainakin tasatilanteessa tai yksi enemmän tilanteessa blokkaajien suhteen puolustajien nähden. Ensimmäinen yritys, pallo 31 jaardin linjalla. Ja nyt sitten lähdetään rakentamaan heittopeliä. Huolimatta siitä, että siellä hieman liukastellaan, niin heittopeli onnistuu. Ja pelissä on kuitenkin tuomarin keltainen liina. Katsotaanpa nyt, kuinka tuo peli lähtee rakentumaan. Moiso katsoo alusta alkaen juuri tuonne vasemmalle. Sinne hän on menossa. Pallon kiinni ottaa näyttää olevan numero 98, joka nappaa pallon kiinni. Huolimatta siitä, että hän hieman liukastuu tuossa pelissä. Ja tuomarin merkeistä päätellen tuo peli mitätöidään. Hyökkäävä joukkue, 10 jaardin rangaistus, edelleen ensimmäinen yritys. Ja tuohan mitätöi pelin. Käytännössä katsoen Tigers menee takapakkia, virheenteko paikasta 10 jaardia, se on iso rangaistus. Nyt uusiin yrityksiin on yli 20 jaadia. 22, jos ihan tarkkaan sanotaan.
ja tuo todella teki. Sen sijaan, että Tigers olisi saanut uudet yritykset, nyt se joutuu sitten kilaamaan tuota peliä kokonaan uudestaan läpi. Ensimmäinen yritys kuitenkin heillä, joten heillä on yrityksiä kyllä tarpeeksi käytettävissään. Niin varsinkin tuolla juoksukeskerolla, jota he ovat pystyneet toteuttamaan tässä toisella jaksolla, niin ongelmia ei kyllä hirveästi pitäisi olla. Ja heittopeliä rakennetaan aivan vapaana keskellä kenttää. 6 pistettä. Ja 6 pistettä siitä tulee. Noin 42 jaanin syöttö maalia. Maalin tekijänä numero 88 Juha Kauppinen. Ja komea suoritus. Eipä tuohon paljon pysty muuta sen kovempaa sanomaan kuin että Tampereelle kostautuu tuo väkevän juoksun pysäyttäminen. Ensimmäinen 20 tilanteessa he eivät luopuneet siitä 5-3 ryhmityksestä, jossa olivat tuossa. Ja tämä jättää tuon takakentän mies vastaan tilanteeseen. Ja tuollainen poikittaiskuvio rikkoo sen aina. Ja tässä kun takamies sitten vielä liukastuu, niin eipä ole sitten laiturilla enää vaikea työ hölkätä tuo pallo maaliin. Ja näin